Nythän me lähdetään tästä kuulkaas menemään. Täällä on vähän tällainen ilma, että olisiko mun pitänyt lähetin lyödä kiinni. Mutta ehkä se nyt sit kumminkin. Ehkä mennään tuurilla. Tuurilla sitten tässä. Joo, nyt on pakollinen nopeusmittari kuvattu. Siis trippimittari on kuvattu. Ja näin poispäin. Nyt lähdetään tällaiselle terapia-ajolle. Onkohan tässä nyt miten kova ukonilma tulos? No, toivotaan nyt, ettei tuu osu kohalle. Mä mittasin ton antenninkin, mä otin äsken ton magneettiantennin irti. Mulla ei toi 2 metrin kone oikein kunnolla pelaa. Mä luulen sitten, että seuraavaksi tehdään se juttu, että otetaan toi radiopuhelin tuolta telineestä ja laitetaan se radiomittapaikkaan. Kun se on tossa koria vasten toi radio, niin tarkoittaa sitä, että kun se tärähtelee siinä, niin siellä saattaa, jos on lukitus pettänyt, niin siellä saattaa kelat vähän muuttua. Ei ne pitäisi muuttua, mutta kun tääkin on laadukasta 80-luvun radiotarviketta, mikä tässä mulla on, niin se on jo kuitenkin kohta 30 vuotta vanhaa kamaa, ellei enemmän. Ja siinä on se juttu, että kyllähän siellä jo lakkauksetkin alkaa rapistumaan. On ne vaan niin huonosti tehtyjä vehkeitä noi, että nyt jo on pientä huoltoa tarvetta. Että semmoista. Kyllä se aukee. OH3EVH. Kyllä toi huonosti kuuntelee. Tosin täytyy sanoa, että toi Lahden 2 metrin toistikin on vähän niin ja näin. Olin tuossa Enonsaaressa käsirikin kanssa, niin ja näköyhteys niin suhis ihan älyttömästi. Ei saanut selvää, että piti etsiä sopiva paikka, missä kuuluu. En tiedä, onko duplexeri vai kaapeli vai mikä. On kaapeli vähän imuroinut itseensä kosteutta, niin sekin vaimentaa. Aika kalliita tollaset laitteet kuitenkin. Täällä on tällaista pientä sateista ilmaa nyt tarjolla. Joo, sitten mennään. Sittenhän me ollaan taas, matka on jatkunut, mutta mikä se sinne taas syttyi? Taas syttyi valo!
onpas kamalaa, kun täällä vaan nämä valot hyppii silmille. Mitähän sille asialle voisi tehdä? Minne sitä nyt oikein on jouduttu? Tässähän Pasilan tornihan se siellä taas häämättää. Voi kun voittais nyt siinä Eurojackpotissa, niin tollasen tornin vois kyllä virittää pystyyn jonnekin. Mä laittaisin sinne kahvila tasanteen ilman muuta. Tai jos oikeesti vaikka asuis jossain vähän syrjemmässä, niin rakentais itse sellaisen korkean tornin. Nyt täytyy oikeesti sitä polttoainetta lähteä jostain jettimään. Kohta nimittäin kävellään, jos ei keksitä huoltoasemaa. Eikä siinä ollut joku APC-asema? Tulikohan mulla muuten kortti mukaan? No se on sen ajan murhe. Se on sen ajan murhe, kun ei ole kuin tuota käteistä tuossa. Muutama kymppi käteistä. Oli varaa lähteä sitten tänne Helsinkiin. Mulla menee tässä yksi paketti. Yksi paketti kulkee tässä samalla tänne suuntaan. Ja saan siitä sitten pienen korvauksen, mutta nyt täytyy laittaa itse omista. Mennään tonne, minneköhän tässä pitäisi muuten mennä? Suoraan tässä pitää mennä tällä kertaa. Vaan nyt mietin, että mistä mä saan. Mun on pakko mennä Pasilaan, eikö siellä ollut yksi? Siellä oli huoltoasema mun mielestä siinä yhdessä risteyksessä. Mennään sinne. Pakko mennä tankkaamaan. Pakko mennä tankkaamaan, kun meno loppuu, jos ei täällä käydä vähän ruokkimassa Mercedestä. Olis kiva tietää, paljon mä oon yhteensä tonne tankkiin tunkenut tavaraa. Mä luulen, että aika paljon. Mut toisaalta aika paljon on saatu kyllä aikaiseksikin, että kilometrejä on tullut ja näin. Nyt on kyllä tosi alhaalla toi viisari. Sen verran pitää nyt saada sitä ainetta, että päästään takas kotiin. Ja huomenna sitten eläinlääkäri. Aamulla 9:00 aika eläinlääkäriin. Ja jopas täällä lokit laulaa. Mistähän mä nyt pääsisin sinne huoltoasemalle? Tuolla on jo viisari makailee tuolla melkein nollan kohdalla. On siellä vielä ainakin 2 litraa varmaan. En oo varma. Mä en yleensä näin alas oo näitä viisareita ajellu, niin kuin mitä tää nyt tässä on, niin kuin näette. On aika alakuloisen näköinen. Mut tässä oli mun mielestä joku huoltoasema. Mennään tälle kaistalle. Tossa oli mun mielestä joku huoltsikka. Punaisiin jäätiin. Linja-auto numero 55 meni siinä. Kirsikan kukka on näköjään tossa. Ja parturi kampaa, mutta niin se ei kannata käydä, kun kannattaa kotikutoisesti hoitaa. Jossain peruutetaan. Missähän tuolla peruutetaan? Se oli jo muuten oikeesti Nissan Serryssä oli, kun laitto pakin päälle, niin vuoden 79 mallissa oli kojelaudan alla oli yksi liitin, mikä oli irti. Ja kun sen laitoit sen liittimen kiinni,
niin joka kerta kun laitoit pakin päälle, niin sieltä kuului piip, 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 sellainen varoitusääni. Mä en tiedä, miksei se ole Suomeen koskaan kytketty kiinni. Onko se sitten jossain maassa ollut pakollinen, että kun laittaa pakin päälle, niin pitää joku merkkiääni kuulua. Mutta se oli tosissaan irti. Ja minä sitä ihmettelin siinä, että mikä tää oikeesti on. Ja mä löin sen tietysti sen liittimen kiinni siihen ja huomasin sitten, että jaa, tulee pakin päälle, niin kuuluu semmonen piipittävää. Niin kohta mennään rontti kakalle. Täytyy käyttää noin koirat tässä jossain. Näinköhän tästä pääsee. Tossa kulmassa oli mun mielestä joku asema, mistä saa tankattu. On kyllä niin, nyt on niin alhaalla toi viisari, että milläs mä nyt tonne pääsen? Tossahan toi ABC. Toivottavasti tonne muuten käy sitten seteli. Nää on kans sellaisia, oikeesti alkaa nää asemat olla sellaisia ärsyttäviä, kun pitäis mun mennä tästä ensimmäisestä vai mistä? Kummasta mun pitää mennä? Pitäis mun mennä tästä jo. Tästähän saa mennä. Pääseekö täältä nyt suoraan tonne asemalle? Pääsee. Vihreitä palaa. Mennään sitten tänne. Tästä pääs tänne näin. Nyt toivotaan, että mä oikeesti saan sitä ainetta täältä. Maksukassalle. Mehän mennään sit siihen. Maksukassalle piste on ihan hyvä. Maksukassalle on aivan hyvä vaihtoehto tässä kohtaa koulutusta. Sammutetaan auto siihen. Jaaha, milläs mä näen tän? Ois pitänyt ottaa vähän kauemmas. Mistä mä saan tossa? Jaa. Otetaan nyt tosta noin. Ja nyt voidaan kattelee, että mites paljon me tästä nyt sit saadaan. Täällä menee numero. Näköjään. Missä? Kolmella kynkillä, jos on vastasi. Se on tarkka paikka kulkaasti, niin kuin näette, se pitää tankata tarkasti. Siitä tuli sellaista. Jaaha, mitäs tää nyt oikeesti sanoo tää meidän juttu? Katotaas nyt sitten. Tämähän näyttää hyvältä. Joo, täällä sitä mennään. Navigaattorin mukaan pitäisi kääntyä tänne. Navigaattorin mukaan pitäisi lähteä tänne 160 metriä eli länsi Pasila. Minäköhän päin sitten? Tää on nimittäin ihan outo osoite taas laitettu tonne navigaattoriin ja mulla ei ole mitään käsitystä siitä, että missä päin mahtaa kohde olla Helsinkiä. Mutta ei se niin tarkkaa ole kuin toi navigaattori. Tää on nykyään niin helppoa. Se oli joskus ennen vanhaa, kun piti kartoista ihmetellä ja katsella, niin täällä oli oikeesti aika haastavaa ajaa. Tai minulle oli haastavaa ajaa. Se oli sitä aikaa, kun niin harvoin täällä päin ajeli, mutta nykyään nää on niin. Tää on niin. Nämä tietyt paikat, missä niin kuin nykyään käy niin kuin eduskuntatalolla ja sitten on tuolla Haakaa ja Kannelmäkeä ja
mitä näitä on näitä mestoja, niin niihin osaa kyllä jo ilman navigaattoria mennä. Näihin osaa jo ilman navigaattoria mennä, mutta tota, se on sellaista. Mun olisi pitänyt mennä tosta tonne alas tän navigaattorin mukaan. Eihän siitä enää minnekään pääse. Joo. Ajetaan ihan outoja riittiä tässä kohtaa. Tuolta alhaalta olisi mennyt tie, mutta kun se on poikki, kai se... Mä en tiedä, miksi se olisi halunnut ajattaa sinne. Kun tässäkin menee. Tämähän menee periaatteessa ihan samaa paikkaa kuin tuo. Mut siitä se olisi... Onneksi toi neljän ruuhka ehti jo menemään. No nyt tää navigaattori Arpo sitten mulle uuden reitin ja se siirti tälle tielle kulkemaan. Ilman mitään mölinöitä. Ilman mitään mölinöitä. Minkähän näköinen se Helsinki on vuonna 2050 esimerkiksi? Tää on mielenkiintoista. Tääkin kyllä muuttuu aika paljon. Mutta yksi mitä mä haluaisin nähdä, niin mä haluaisin nähdä 70-luvun, 60-luvun, 70-luvun Helsingin. Silloin oli tiettyjä juttuja. Tiettyjä juttuja, mikä täällä tällä kylällä kiehto. Kohta pitää lähteä rontti käyttää kakalla ja pissillä kuulu semmonen terveinen tosta takaa. Joo, oh. Taksissa lukee Kovanen. Jäi vähän epäselväksi, kun se luki tuossa rekisterikilvessäkin, että mahtoiko olla tota automyyjä Kovanen vai autoilija Kovanen, kummasta oli kysymys. 500 metriä pitäisi kääntyä, mä tiedän kyllä jo, tullaan siihen jäähallin ohi menevälle tielle ja taas rupes tunkemaan. Taas rupes tunkemaan lämmintä tuolta lämpäristä. Mua niinku ärsyttää tällaiset magneettiventtiiliviritelmät, mitä ohjaa tietokone. Se ei ole hyvä asia. Se on tehnyt itse asiassa tota jo pitkän aikaa. Tästä pitää kääntyä. Varovaisesti mennään. Ei vitsi ottaa kauheita. Kauheita käännöksiä kyllä tässä. Joo. Nyt taas toi ikkuna tossa auki, kun tää rupes taas puhaltamaan tota lämmintä ilmaa. Lämmintä ilmaa alko puhaltelemaan. Oho. Tännehän myö päädyttiin. Mikä tää rapisee? Rullalauta menee tuonne. Sitten on taas vähän epäselvää, että minne pitäis mennä. Katsotaan nyt sitten. Siinähän se jäähalli on. Olla nököttää. Tuollakin on vedetty kaapelia monta kilometriä vuosien saatossa. Ai ai. Mitäs sitten? Ei me käännytä. Mennään tuonne toiselle kaistalle. Tälle kaistalle. Aina pitää muistaa kurkistaa, ettei sieltä tule ketään. Mikä tuossa liikennevalon yläpuolella on toi polkupyörän merkki? Näettekö tuolla? Noin. Tää on vähän kummallinen. No, tarkennas nyt. Ei tää suostu tarkentamaan tänne. Siinä on fillarin kuva. No nyt se tarkenti.
Niin mikä, mitä se mahtaa tarkoittaa? Onko tässä joku polkupyöräkaista olevina? Ilmeisesti. Päästääks me tästä koukkimaan, kun toi on tos, ettei tuolta sivuttu ketään. Tänne päin lähettiin nyt. Missähän se oli se kaukolämpöputki kojahtanut taas? Näitä aina silloin tällöin täällä Helsingissä menee. Minkähän vuoden kaukolämpöputki, milloin se kaukolämpö muuten yleensä tuli Helsinkiin? Milloin sit on ruvettu rakentaa? Täällähän menee ihan älyttömästi kaiken maailman tunnelia ja sun muuta. Sitten on taas tällaista kummallista sykkyrää. Mitä taas palaa kaikki valot tuolla keulalla? Tää se muuten on ihan oikeesti ihme juttu, että mikä ton lampun välillä sytyttää ja mikä sen sammuttaa. Mä oon yrittänyt sitä etsiä, nyt siellä palaa taas kumpikin valo. Mä en voi ymmärtää tällaista vikaa. Ja sitten kun menet katsastukseen, niin silloin se just ei pala. Sinne on pakko muuten joku pakkosyöttö laittaa, että se just toimii sillä hetkellä. Mä en tiedä menikö se läpi, että jos valovikaa on, niin hylätään. Näitä täytyy tutkailla. Näitä juttuja pitää tutkailla. Oho. Mistä tästä nyt pääsee? Tosta pääsee. Tonne päin. Tää ois ollut kans taas hermot menee homma, jos mä oisin lähtenyt aikaisemmin liikenteeseen. Mut nyt kun mä lähdin tälleen, että kello on nyt tässä, niin joudut jäämään tähän. Jäädään nyt sitten tähän. Tyhmäs paikas liikennevalo minun mielestä. Kai se on näitten jalankulkijoiden suojelemiseksi sitten tehty tämäkin homma. Noin, nyt sitten päästään menee taas mukavasti tästä. Lähtee Mercedes taas lipumaan kohti määränpäätä. Jees, matkamme jatkuvat. Ai ai, se olisi kannattanut täältä tankata. Täällä on paljon halvempaa. Kun äskönen asema, missä mä kävin, se oli mun mielestä kalliimpaa. Mutta minähän sain bonukset, hei kuulkaa ihmiset, sehän on tärkeintä. Pääasia, että tulee bonukset, pari senttiä, ei sillä niin väliä, mitä se liemi maksaa. Joo, tässä kävi tämmönen mielenkiintoinen juttu, että... Tää on niin mielenkiintoinen juttu, että... Mä en sitä muuten kerro ääneen, seuratkaa kanavaa. Ehkä en. Sit lähdetään täältä tänne päin. Vähän nyt venähtää tää retki, mutta ei voi mitään. Tuli yksi semmonen juttu tossa vastaan, mitä ei oikein voi ohittaa. Ihan kivahan se on harrastaa, sanotaan näin. Että tällaista. Tänään. Mikä tää nyt oikeesti? Onks tää VR vai onks tää metropysäkki? Kyllä tää varmaan VR-juttuja on jossain täällä tällaisessa paikassa kattelen. Jossain täällä mutkassa, missä katselen näitä junia, mitä täällä liikkuu. Paitsi ettei täällä kyllä liiku ketään. Tota mä ihmettelin tot yhtä antennia tuolla. Täällä on niinku kolme antennimastoa. Mikä tämä on? Tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Täällä on niinku tällaisia antenneja. Mitä näillä on virkaa? Siinä oli kolme päällekkäin. Siinä on yksi, kaksi ja kolme. Hitto kun tää nyt liikkuu. Missäs niitä oli lisää? Näähän nyt on ihan selviä. Matkapuhelinantenneet, noista ylimmäisistä nyt ei tiedä mitä ne on, mutta nää nyt on ihan matkapuhelin staffia ja myöskin toi vierekkäinen
on matkapuhelinstaffia, mutta vähän on epäselvää, mitä noin muut on. Mutta ei täällä mitään liikennettä tapahdu. Ei. Mun mielestä ei tapahdu yhtään mitään. On erittäin rauhallista. Kyllä siellä jonkunnäköistä toimintaa on, mutta tää ei nyt selvää, että onko tää VR vai mikä tää. No, ei kai silloin väliä. Nyt me lähdetään kohti kotia. Kohti kotia tässä. Pikkuhiljaa ajelemaan. Mä oon vähän nyt silleen taas navigaattorin vallassa, että minneköhän päin tästä pitäis lähteä. Tännekö mun pitää mennä? Tänne. Mä en yhtään tiedä kyllä missä mä oon. Pakollinen kääntymissuunta. Hetkinen, mitä toi nyt tarkoittaa? Mä en saa kääntyä tästä. Mitä? Mun pitäisi just toiseen suuntaan mennä, mutta... Näin mä nyt käsitän, että tossa on pakollinen kääntymissuunta. Ja just äsken meni poliisiauto. Missäköhän mä oikeesti oon? Yhtään en tiedä, missä mä olen. Mä joudun nyt joka tapauksessa kääntyä tänne päin, kun mä en tonne päin saa kääntyä. Tai näin mä tulkitsin tota liikennemerkkiä kyllä. Missä mä? Onks täs eduskuntatalo tosees kohta? Nyt tehdään uu käännös tässä. Nyt tehdään tämä niin sanottu U-käännös tässä. Tulee rankka päivä tänään meinaan. Mun pitää tota... Aamulla pitää herätä ihan helvetin aikasi. Nyt lähdettiin sit kotia. Joo. Tänne. Näin lähdettiin nyt. Ja taas rupes tulee kuuma. Kiva. Jees, ei siinä mitään. Tällainen pikainen Helsingin reissu. Joo. Nyt tota... Moni homma näköjään tässä selvisi. Selvisi aika monta juttua tässä nytten. Mikä ihme ruuhka täällä on 10 vaille 10? Mihin tää perustuu, että täällä on ruuhkaa tähän aikaan? Se valo ei sitten taas pala. Tää on ihan kumma juttu, että välillä palaa ja välillä ei pala. En ole löytänyt vikaa. Uusi poliisiautokin on siinä näköjään. Näköjään uusia poliisiautoja on tullut. Sitten me mennään tänne. Linnanmäelläkin pitäisi jossain kohtaa mennä käymään, en tiedä ihan tänä kesänä, mutta jotain juttuja täytyy harjoittaa. Voi voi, kun äkkiä nyt pääsis tästä menemään. Pitäisi opiskella tää Helsinki tunteen niin hyvin, ettei tarvitsisi seikkailla täällä. Tietäis aina sen tien. Niin kuin jos on jotain ruuhkaa, niin osais sitten ne tietää. Ei tullut poliisiauto tänne päin ainakaan. Miten tarkkaan ne kyttää? Pääseekö tästä nyt jonnekin? Pääsee.
Nelonen ja seiskatie. Lähdetään sinne nelostielle tästä. Tänne mennään. Tästä tänne. Pitäisköhän munkin ohittaa tuo linja? Mennään sitten tälle, kun samahan se voi vaan nyt käydä silleen, että toi linja-auto vetää nopeammin tässä kuin mitä tää tässä vetää. Saattaa hyvinkin olla näin. Katsotaan nyt. Mennäänpäs tänne. Tänne päin lähdetään. Joo, tässä on nyt uusia suunnitelmia taas. Uusia suunnitelmia. Hitto, tää nyt taas venähti tää retki, mutta ei voi mitään. Mennään tänne. Kohta me ollaan varmaan joskus 12:30 aikaa vasta kotona. Hitto, kun ei meinaa ehtii millään enää siinä videoiden nurkassa olemaan niin paljon, että sais näitä valmiita tuotteita teille tungettua, mutta ei se mitään. Katsotaan, että pystytään. Aiku, tässä tulee aina ihana kahvin tuoksu just tässä kohtaa. Jotenkin tuntuu niin hyvälle tuoksulle. Tuo tuoksu. Olisi pitänyt vähän kaahata, että olisi ehtinyt menee. Olisi ehtinyt menemään paremmin. Vaihtukaas nyt valot, vaihtukaas. Miksi tuossa on muuten kaksi raitiovaunuille kaksi liikennevaloa? Voiko tuo raitiovaunu mennä täällä mitä kaistaa pitkin vaan? Tai raidetta pitkin? Kai se voi. Et ei se on hetkinen, tuossahan menee. Kääntyy tuonne. Toikin mua kiinnostaisi tietää, että kuka noita vaihteita oikein kääntelee. Ei se raitiovaunukuljettaja niitä vaan kuitenkaan kääntele. Luulisin, ettei. 40 on nopeusrajoitus. Ja onko se sitten täällä koko alueella? No niin. Nythän me päästään tästä menemään. Tää kyllä tuntuu tyhmältä ajaa tässä näitten kiskojen päältä. Tänne päin. No, saipahan taas asioita. Yllättävän paljon tuli asioita nyt sitten hoidettua, että yksi juttu loksahti kohdallensa.
vihreätä, kiitos. Se on tyhmä, kun se näkyy tossa ylhäällä. Joutuu kyttäämään niinku tosta noin. Linjapiili. Täytyy vaan varoa, että paljon tää... Periaatteessa, kun sä pysyt omalla kaistalla, niin... Silloinhan ei mitään hätää ole, mutta kun tommonen isompi auto, niin vähän koukkaa, niin pitää vähän aina aatella sitäkin, että se pääsee siitä helposti menemään. Se on, kun henkilöautoilijan pitäisi oikeasti ajatella noita muitakin. Just tällaisia vähän isompia vehkeitä. Kun ei ne mahu menee sillä omalla kaistallaan. Esimerkiksi risteyksissä ja ahtaissa risteyksissä varsinkin niin joutuu koukkimaan aika tehokkaasti sieltä vastaan tulevien kaistalla, jos mielii saada auton kääntymään. Hoho! Hienoja linja-autoja noin. Mä en tiedä, musta näyttää noin uudet autot vähän sellaisilla, että noit ei ole suunniteltu välttämättä kuin 10 vuodeksi, että sitten hommatkaa uusi. Eli kulutusyhteiskunta meininkiä tässä tapauksessa. Niin, nyt aletaan päästä pikkuhiljaa tänne kotikulmille, kotitielle. Olemme saaneet asiamme hoidettua. 155,5 kilometriä on trippimittarissa. Jos mä nyt saan painaa kaasun pohjaa? En saa vielä painaa kaasua pohjaa. Saan vähän sen kiihdyttää. Kuitenkin. 80. Henkilöautot ne vaan jumii täällä. Matka alkoi nyt. Jaha, jos poikkeis tässä tuuliruusussa silleen pikaisesti. Laitetaan tähän parkkiin. No niin, ja sitten aletaan olla taas pikkuhiljaa täällä kotikonnuilla. Kutsakontu. Kutsua. Mennään tässä näin ja mä sain uuden leikkikalon. Kiitoksia lahjoituksesta. Se nauhoittelee siinä. Mä oon testannut vaan nyt tota tossa. Siinä on varmaan vielä semmosia juttuja, mitä pitää tutkia ja näin. Joo. Tässä nyt sitten ollaan kotona ja kohta ja peruutellaan tää auto kohta tonne omiin kulmauksiin. Omat kulmaukset kutsuu. Täällä ei muuten pala katuvaloja. Kerrankin jotain järkeä näistä touhuista. Mitään järkeä oikeasti polttaa noita katuvaloja. Ihan älytöntä toimintaa. Ei mitään järjen hiventäkään oikeasti näissä jutuissa. Mä en tiedä minkälainen kuva tässä kamerassa on, mikä mulla tässä tää toinen kamera kuvaa. Ja miten kauan se oikeesti kuvaa, sitäkään mä en tiedä. Mutta, kaksi kameraa tällä hetkellä tallentaa tätä hommaa. Mikä siellä meni, joku tyyppi käveli. Sai sen turvavyön ottaa jo pois. Ja siinä käveli jotain ihmisiä. Joo!
Mennään tänne näin ja ihmetellään. Täällä on vähän synkän näköistä keliä. Tää muuten kuvaa paljon kirkkaammin tää kamera. Täällä on himmeitä, mutta tää kamera, mikä tässä kuvaa, niin tää kuvaa aika sellaista hämäävää kuvaa. Tää ei oikeesti ole näin kirkasta, mitä tää kamera antaa oikeesti ymmärtää. Onko taas tohon parkki? On tässä näköjään valo kumminkin palaa, mutta en ymmärrä miksi sen kään pitää siinä palaa. Ihan turha valo periaatteessa. Pääsinkö mä tästä nyt menemään? Mitenkä mä pääsin? Nyt koukataan tonne päin perää. Noin. Ja sit oikasta. Sitten me päästään tähän hyvin parkkiin. Sammutetaan valotkin, niin voidaan olla tässä. Onks tää nyt hyvä? On. Joo. Tässä on videotuotanto alkaa menemään. Kiitos lahjoituksesta. Tätä täytyy tutkia latailla tää. Tää on vesitiivis. Voidaan kuvailla itseämme uimassa ja polskuttelemassa. Sitten tällainen. Kiitoksia lahjoituksesta tällaisesta. Ja sitten tuli tällainen värkki. Televisioaseman ensimmäinen komponentti. Täällä on tällainen DVB-T-modulaattori. Tän saa menemään vaikka ties minne alueelle. Ja siihen vaan videosignaalia tai audiosignaalia tai HDMI kiinni. Tästä tulee Pasi-television ensimmäinen komponentti. Tällainen oli nyt pääretki täällä ja mun täytyy nyt tutustua näihin tuotteisiin. Tuotteisiin pitää tutustua ja näin poispäin. Kiitos kun katselitte. Ei muuta kuin pidetään lippua korkealle. Morjens.